Rasistinen poliisi hyökkää tummaihoisen naisen kimppuun, mutta lopettaa, kun hänen suojelupoliisin tiiminsä saapuu. Tällä mukaansa tempaavalla ja silmiä avaavalla videolla syvennymme järkyttävään tapaukseen, jossa rasistinen poliisi ja tummaihoinen nainen joutuvat jännittävään ja ahdistavaan tilanteeseen. Yhteenoton edetessä poliisin ennakkoluulot paljastuvat, mikä johtaa häiritsevään ja epäoikeudenmukaiseen kohtaamiseen, joka olisi voinut eskaloitua vielä pahemmaksi. Jos olet innostunut tästä kertomuksesta, ilmoita siitä meille. Jos pidit videosta, paina 1. Jos et, valitse 0. Palautteesi motivoi minua aidosti keräämään lisää kohottavia ja merkittäviä tarinoita. Pöllön kaukainen huhuilu. Aino Virtanen ajoi huoltoasemalle, hänen autonsa moottorin hyrrätessä hiljaa, kun hän ohjasi sen parkkipaikalle lähelle polttoainepumppuja. Hän vilkaisi ympärilleen, hänen terävät silmänsä haravoivat ympäristöä ja tallensivat jokaisen yksityiskohdan harjaantuneella helppoudella. Paikka oli lähes autio. Yksinäinen kassa istui tiskin takana pienessä myymälässä, hänen kasvonsa puhelimen ruudun sinertävässä hohteessa. Muutama muu auto oli pysäköity lähistölle. Niiden matkustajat joko nukkuivat tai olivat syventyneet omiin asioihinsa. Kaikki näytti arkipäiväiseltä, mutta Ainon vaistot sanoivat toista. Hän astui ulos autostaan, pukeutuneena rentoon huppariin ja farkkuihin. Hänen liikkeensä olivat harkittuja, rauhallisia mutta tarkkoja. Kouluttamattomalle silmälle hän näytti vain tavalliselta matkaajalta, joka pysähtyi tankkaamaan pitkällä matkalla. Mutta hänen askelissaan oli hienovaraista itsevarmuutta, hänen ryhdissään tietoisuutta, joka vihjasi jostain enemmästä. Aino ei ollut tavallinen nainen. Hän oli korkeasti koulutettu suojelupoliisin, supo-etsivä, ja vaikka tämä pysähdys vaikutti rutiininomaiselta, jokainen hänen liikkeensä oli laskelmoitu, hänen aistinsa valppaana. Hän oli juuri päättänyt intensiivisen operaation, jonka suunnittelu ja toteutus oli kestänyt viikkoja. Tämän illan piti olla hänen ensimmäinen rauhan hetkensä, tilaisuus vihdoin laskea suojauksensa, mutta hän tiesi paremmin kuin kukaan, että vaara väijyi usein kaikkein vaatimattomimmissa paikoissa. Tankatessaan hän tunsi katseen painon niskassaan. Aino ei kääntänyt päätään, mutta hänen ääreisnäkönsä erotti poliisiauton ääriviivat parkkipaikan toisella puolella. Sisällä istui ylikonstaapeli Pauli Lehtonen, mies, jonka maine kulki hänen edellään, vaikkakaan ei hyvistä syistä. Lehtonen oli poliisi, joka kukoisti kontrollista, mies, joka usein venytti valtuuksiaan äärirajoille, joskus niiden ylikin. Hänen uraansa olivat varjostaneet valitukset virkavirheistä, joista monet oli hiljaa haudattu poliisilaitoksen sisällä. Hänet tunnettiin siitä, että hän otti silmätikukseen yksilöitä, jotka hänen mielestään eivät kuuluneet joukkoon, ja tänä iltana hänen huomionsa oli kiinnittynyt Ainoon. Siitä hetkestä lähtien, kun Aino ajoi asemalle, Lehtosen silmät olivat olleet hänessä. Jokin Ainon olemuksessa ärsytti häntä. Ehkä se oli auto, siisti, puhdas ja liian kalliin näköinen jollekulle, jonka hän oletti olevan vain ohikulkumatkalla. Ehkä se oli hänen rauhallinen käytöksensä, tapa, jolla hän kantoi itsensä hiljaisen arvovaltaisesti, mikä ei sopinut Lehtosen ahtaisiin odotuksiin, tai ehkä se oli yksinkertaisesti hänen ihonvärinsä. Lehtonen ei myöntäisi sitä itselleen, mutta syvällä sisimmässään hänen ennakkoluulonsa vaikuttivat aina siihen, miten hän näki ihmiset. Hänelle Aino oli poikkeus, ja poikkeukset piti hoitaa. Hän istui partioautossaan, naputtaen sormillaan rattia ja pohtien, toimisiko hän. Yö oli ollut toistaiseksi tapahtumaköyhä, ja hän kaipasi jotain, joka rikkoisi yksitoikkoisuuden. Aino, joka ei ollut tietämätön mistään tästä, lopetti tankkaamisen ja käveli kohti myymälää. Hän liikkui samalla harkitulla helppoudella, hänen mielensä käsitellessä jo hänen tekojensa mahdollisia seurauksia. Hän ei ollut hermostunut, mutta ei myöskään rentoutunut. Vuosien koulutus oli opettanut hänet odottamaan odottamatonta, olemaan aina valmis hetkeen, jolloin asiat saattoivat muuttua tavallisesta hengenvaaralliseksi. Myymälässä kassa tuskin huomioi häntä, kun hän nappasi vesipullon ja välipalan. Aino pani merkille pienet yksityiskohdat, miten turvakamerat oli sijoitettu, katon yläpuolella välkkyvä loisteputki, ilmassa leijuva heikko puhdistusaineiden haju. Nämä olivat asioita, jotka useimmat ihmiset jättäisivät huomiotta, mutta ei Aino. Hänet oli koulutettu huomaamaan, mitä muut eivät nähneet, ja nuo taidot olivat pelastaneet hänen henkensä useammin kuin hän halusi laskea.
Maksaessaan ostoksiaan Lehtonen päätti toimia. Hän astui ulos partioautostaan, säätäen vyötään kävellessään kohti myymälää. Hänen saappaansa narisivat soralla, ääni, joka leikkasi hiljaisen yön läpi kuin varoitus. Sisällä Aino kuuli oven helähdyksen hänen astuessaan sisään. Hän ei kääntynyt katsomaan, mutta näki hänen heijastuksensa kylmäkaapin lasista. Hän oli pitkä, harteikas, ja hänen olemuksensa huokui auktoriteettia, jota hän käytti kuin asetta. Hänen katseensa oli lukittunut Ainoon, arvioiva, laskelmoiva. Aino veti hitaasti henkeä, rauhoittaen pientä adrenaliinipiikkiä, joka aina tuli, kun tällaiset tilanteet alkoivat kehittyä. Lehtonen lähestyi tiskiä, teeskennellen vilkuilevansa hyllyjä, kuin olisi vain toinen asiakas, mutta hänen silmänsä eivät poistuneet Ainosta. Kassa katsoi ylös hetkeksi, aistien jännityksen, mutta palasi nopeasti puhelimeensa, haluttomana sekaantumaan asiaan. Aino maksoi ostoksensa ja kääntyi lähteäkseen, mutta Lehtonen astui hänen tielleen, estäen ulospääsyn. Iltaa, hän sanoi. Hänen äänensä oli karhea, ja siinä oli sävy, joka teki selväksi, ettei tämä ollut ystävällinen tervehdys. Aino kohtasi hänen katseensa, hänen ilmeensä rauhallinen mutta luja. Iltaa, konstaapeli. Hän vastasi, hänen äänensä vakaa. Hän tiesi, mihin tämä oli menossa, eikä hänellä ollut aikomustakaan antaa sen riistäytyä käsistä. Lehtonen laittoi kätensä ristiin rinnallaan, hänen asentonsa tihkui auktoriteettia. Mikä tuo sinut tänne tänä iltana? Hän kysyi, hänen äänensävynsä täynnä epäluuloa. Aino kohotti kulmiaan, hänen suupielensä vääntyi pienimpäänkin hymyn vivahteeseen. Olen vain läpikulkumatkalla, hän sanoi yksinkertaisesti. Hänen silmänsä eivät poistuneet Lehtosen silmistä. Lehtonen ei pitänyt hänen rauhallisuudestaan. Se hermostutti häntä, sai hänet tuntemaan, ettei hän ollut tilanteen hallinnassa. Hän otti askeleen lähemmäs, tunkeutuen hänen henkilökohtaiseen tilaansa. Tämä ei ole sellainen paikka, josta ihmiset vain kulkevat läpi, hän sanoi, hänen äänensä koventuen. Mitä asiaa sinulla on täällä? Aino ei värähtänyt, ei perääntynyt. Tankkaamassa, hän sanoi, nostaen pussin, jossa oli hänen välipalansa ja vetensä, ja nyt olen lähdössä. Heidän välinen jännityksensä oli käsin kosketeltavissa, ilma sakeana sanattomasta haasteesta. Lehtosen käsi leijui lähellä hänen vyötään, lähellä asettaan, vaikka hän ei tehnyt elettäkään sen vetämiseksi. Hän halusi Ainon tuntevan itsensä pelotelluksi, alistuvan hänen auktoriteetilleen, mutta Aino ei ollut tyyppiä, joka perääntyisi. Hän piti katseensa, hänen rauhallinen olemuksensa sanaton lausunto siitä, ettei hän pelännyt häntä. Hetki venyi, ja lyhyen sekunnin ajan Lehtonen epäröi. Jokin hänessä ei täsmännyt. Hän ei reagoinut niin kuin useimmat ihmiset, kun poliisi kohtasi heidät. Hänen silmissään ei ollut pelkoa, hänen äänensävyssään ei puolustautumista. Pikemminkin hän tuntui arvioivan häntä, punnitsevan vaihtoehtojaan, ja se vain suututti Lehtosta enemmän. Lopulta Lehtonen astui sivuun, mutta ei ennen kuin heitti viimeisen katseen olkansa yli. Kun Aino käveli ulos, hän tunsi Lehtosen katseen polttavan selässään. Kun hän pääsi autoonsa ja liukui kuljettajan istuimelle, hän asetti pussin apukuljettajan paikalle ja käynnisti moottorin. Hänen kätensä olivat vakaat ratissa, hänen hengityksensä tasainen, mutta hän ei lähtenyt heti. Sen sijaan hän vilkaisi taustapeiliin ja katsoi, kun Lehtonen palasi partioautoonsa, hänen silmänsä yhä lukittuna Ainoon. Aino tiesi, ettei tämä ollut ohi. Hän oli nähnyt Lehtosen kaltaisia miehiä aiemmin. Miehiä, jotka kukoistivat kontrollista, jotka eivät sietäneet tunnetta, että heidät oli ylitetty. Kun hän ajoi pois huoltoasemalta ja valtatielle, hänen mielensä laski jo seuraavaa siirtoaan. Lehtonen saattoi luulla olevansa johdossa, mutta hän oli oppimaisillaan, kuinka väärässä hän oli. Kun Aino ajoi pois huoltoasemalta, hänen aistinsa pysyivät valppaina. Partioauton ajovalojen heikko hehku näkyi hänen taustapeilissään, ja vaikka Lehtonen piti huomattavaa etäisyyttä, hän tiesi tämän seuraavan häntä. Hänen uteliaisuutensa oli muuttunut pakkomielteeksi, sellaiseksi kiinnittymiseksi, joka teki Lehtosen kaltaisista miehistä vaarallisia. Hän ei ollut yllättynyt. Lehtosen käytös huoltoasemalla oli paljastanut hänen luonteensa. Hän oli tyyppi, joka kukoisti kontrollista ja pelottelusta, ja se, ettei Aino ollut värähtänyt hänen tarkastelunsa alla, oli todennäköisesti kolhaissut hänen egoaan. Se yksin riitti saamaan hänet jahtaamaan Ainoa, jopa ilman pienintäkään todellista perustetta. Tie venyi hänen edessään, tumma nauha,
joka leikkasi autiota maaseutua. Aino piti nopeutensa tasaisena, ei liian nopeana eikä liian hitaana, antaen Lehtoselle mitään laillista syytä pysäyttää häntä. Hänen kätensä pitivät kevyesti kiinni ohjauspyörästä, hänen silmänsä vilkuilivat tien ja peilin välillä. Hän oli ollut tällaisissa tilanteissa ennenkin. Provosoimaton uhka joltakulta, joka aliarvioi häntä, joku, joka ei ymmärtänyt hänen koulutuksensa laajuutta tai hänen auktoriteettinsa painoarvoa. Hetken hänen mielessään kävivät läpi vaihtoehdot. Hän voisi pysäyttää auton, kohdata Lehtosen suoraan ja päättää tilanteen omilla ehdoillaan, mutta siihen liittyi riskejä. Lehtonen toimi jo ammattimaisuuden rajojen ulkopuolella, eikä hän voinut ennustaa, kuinka pitkälle tämä menisi puolustaakseen auktoriteettiaan. Vaihtoehtoisesti hän voisi jatkaa ajamista, katsoa, tekisikö Lehtonen ensimmäisen siirron ja vastata sen mukaisesti. Jälkimmäinen vaihtoehto oli turvallisempi, mutta se tarkoitti, että hän antoi Lehtoselle enemmän aikaa eskaloida. Aino päätti odottaa. Lehtonen oli selvästi innokas yhteenottoon, ja hän tiesi, että tämä tekisi lopulta virheen, jota hän tarvitsi paljastaakseen hänet. Partioauton ajovalot tulivat lähemmäs, ja muutamassa minuutissa ne seurasivat häntä epämukavan lähellä. Viesti oli selvä. Lehtonen halusi hänen tietävän, että hän oli siellä. Hän halusi hänen tuntevan olonsa painostetuksi, tekevän väärän liikkeen. Mutta Ainon ajaminen pysyi moitteettomana, hänen malttinsa horjumattomana. Hän vilkaisi kojelaudan kelloa. Se lähestyi puolta yötä, ja tie oli tyhjä lukuun ottamatta 2 ajoneuvoa. Eristyneisyys oli Lehtosen eduksi. Ei ollut todistajia, ei ketään kyseenalaistamassa hänen tekojaan, ei ketään haastamassa hänen auktoriteettiaan. Sitten se tapahtui. Vilkkuvat punaiset ja siniset valot valaisivat yön, kimpoillen tummasta asfaltista ja heijastuen hänen peilistään. Sireenin terävä ulvonta seurasi, särkyen hiljaisuuden. Aino hengitti hitaasti ulos, hänen hengityksensä vakaa ja hallittu. Hän oli ennakoinut tämän, ja nyt kun se tapahtui, hänen mielensä siirtyi ylikierroksille. Hän hidasti ajoneuvoaan ja ajoi tien sivuun, renkaiden alla narisevan soran rikkoessa hiljaisuuden. Partioauto pysähtyi hänen taakseen, sen valot yhä vilkkuen. Aino piti kätensä ohjauspyörällä, hänen asentonsa rauhallinen mutta valpas. Peilin kautta hän näki Lehtosen astuvan ulos ajoneuvostaan, hänen siluettinsa piirtyen välkkyviä valoja vasten. Hän liikkui päättäväisesti, hänen askeleensa ripeät, hänen kätensä lepäsi koteloidun aseensa kahvalla. Tämä ei ollut rutiininomainen liikennepysäytys. Hänen kehonkielensä oli liian aggressiivinen, hänen aikeensa liian selvät. Hän ei etsinyt vastauksia, hän etsi kontrollia. Kun Lehtonen lähestyi hänen ikkunaansa, Aino painoi nappia laskeakseen sen puoliväliin. Viileä yöilma virtasi sisään, tuoden mukanaan kostean maan ja kaukaisten mäntyjen tuoksun. Lehtonen kumartui hieman, hänen kasvonsa kojelaudan valon hehkussa. Hänen ilmeensä oli kova, hänen silmänsä kapenivat, kun hän tarkasteli Ainoa. Ajokortti ja rekisteriote, hän ärjäisi, ohittaen kaikki kohteliaisuuden teeskentelyt. Hänen äänensävynsä oli tyly, autoritaarinen, suunniteltu saamaan aikaan noudattamista ilman kysymyksiä. Aino kohtasi hänen katseensa, hänen ilmeensä neutraali. Hän liikkui hitaasti, harkitusti, jokainen hänen tekonsa laskelmoitu, välttämään antamasta hänelle tekosyytä eskaloida tilannetta. Hän avasi hansikas lokeron ja otti asiakirjat, ojentaen ne hänelle sanomatta sanaakaan. Lehtonen nappasi ne hänen kädestään, hänen sormensa koskettaen Ainon sormia tarkoituksellisena vallan osoituksena. Hän astui hieman taaksepäin, tutkien papereita otsarypyssä. Onko tämä sinun autosi, hän kysyi, vaikka kysymys oli retorinen. Rekisteriote oli aivan hänen edessään, ja hän näki, että kaikki oli kunnossa. Kyllä, Aino vastasi yksinkertaisesti, hänen äänensävynsä tasainen. Hän ei tarjonnut lisätietoja, tietäen, että mitä tahansa hän sanoisi, voitaisiin vääntää tai käyttää häntä vastaan. Lehtosen otsa kurtistui syvemmälle, ja hän katsoi Ainon ohi, tarkastellen hänen ajoneuvonsa sisätiloja. Hänen silmänsä osuivat apukuljettajan istuimella lepäävään mustaan salkkuun, siistiin, merkitsemättömään säiliöön, joka sisälsi salaista laitteistoa. Aino näki hetken, jolloin hänen uteliaisuutensa muuttui epäluuloksi, tavan, jolla hänen leukansa kiristyi ja hänen silmänsä kapenivat. Mitä salkussa on? Hän vaati, hänen äänensävynsä muuttuen syyttäväksi. Aino pysyi rauhallisena,
vaikka hänen pulssinsa kiihtyi hieman. Hän tiesi, että tämä oli hetki, jolloin asiat saattoivat riistäytyä käsistä. Se on henkilökohtaista omaisuutta, hän sanoi. Ei mitään laitonta. Lehtonen ei vaikuttanut tyytyväiseltä hänen vastaukseensa. Hän otti toisen askeleen lähemmäs, hänen kätensä ajautuen kohti asettaan, ulos autosta. Hän käski, hänen äänensä luja, jättämättä tilaa väittelylle. Aino ei liikkunut. Onko tähän jokin syy, konstaapeli? Hän kysyi, hänen äänensävynsä yhä rauhallinen, mutta hienovaraisella auktoriteetin pohjavireellä. Hän ei haastanut häntä suoraan, mutta ei myöskään alistunut. Lehtosen huulet puristuivat ohueksi viivaksi, hänen turhautumisensa ilmeinen. Sanoin, ulos autosta, hän toisti, hänen äänensä kohoavan hieman. Älä tee tästä vaikeampaa kuin sen tarvitsee olla. Aino näki pinnan alla kytevän vihan, tavan, jolla hänen otteensa asekotelosta tiukkeni, kuin haastaen häntä vastustamaan. Hän punnitsi vaihtoehtojaan, tietäen, että myöntyminen todennäköisesti rohkaisisi häntä, mutta vastarinta voisi eskaloida tilannetta. Lopulta hän nyökkäsi ja avasi turvavyönsä, liikkuen harkitun hitaasti. Hän avasi oven ja astui ulos, pitäen kätensä koko ajan näkyvillä. Lehtonen viittasi häntä siirtymään autonsa takaosaan, ja hän totteli, jokainen hänen askeleensa mitattu ja hallittu. Lehtonen seurasi tiiviisti perässä, hänen läsnäolonsa uhkaava, hänen hengityksensä kuuluva hiljaisessa yössä. Kädet takakontin päälle, hän ohjeisti, ja Aino teki niin epäröimättä, kun Lehtonen alkoi tarkastaa häntä. Aino tunsi vihan kuplivan rauhallisen ulkokuorensa alla. Tämä ei ollut menettelystä kiinni. Tämä oli nöyryytyksestä, hänen ylivaltansa todistamisesta jotakuta kohtaan, jonka hän koki uhaksi vain olemassaolonsa vuoksi. Mutta hän pysyi hiljaa, antaen hänen kaivaa omaa kuoppaansa jokaisella tarpeettomalla teolla. Kun hän lopetti tarkastuksen eikä löytänyt mitään, Lehtonen käänsi huomionsa takaisin autossa olevaan mustaan salkkuun. Avaa se, hän vaati, osoittaen apukuljettajan istuinta. Aino suoristautui, hänen ilmeensä lukematon. En voi tehdä sitä, hän sanoi yksinkertaisesti. Lehtosen turhautuminen kiehui yli. Avaa se salkku, hän toisti, hänen äänensä melkein murinaa. Se on salaista materiaalia, Aino vastasi, hänen äänensävynsä luja. Sinulla ei ole turvaluokitusta nähdä, mitä sen sisällä on. Lausunto jäi ilmaan, suora haaste hänen auktoriteetilleen. Lehtonen tuijotti häntä, hänen kasvonsa vääristyneenä sekoituksesta hämmennystä ja raivoa. Hän ei ollut tottunut kuulemaan ei, varsinkaan joltakulta, jota hän luuli voivansa pelotella. Luuletko olevasi lain yläpuolella? Hän sylkäisi, ottaen askeleen lähemmäs. Aino piti asemansa, hänen silmänsä lukittuna Lehtoseen. Noudatan lakia, hän sanoi. Sinä olet se, joka ylittää rajan. Hetken he seisoivat siinä, lukittuina hiljaiseen vastakkainasetteluun. Sitten, ilman varoitusta, Lehtonen kurkotti salkkua kohti, hänen sormensa kiertyessä kahvan ympärille, kun hän repäisi sen istuimelta. Mutta heti kun hän teki niin, heikko piippaava ääni täytti ilman, varoitussignaali, joka sai Ainon huulet kaartumaan pienimpäänkin hymyn vivahteeseen. Väärä siirto, hän sanoi hiljaa, hänen äänellään paino, joka sai Lehtosen horjumaan. Ennen kuin hän ehti reagoida, moottorien kaukainen ääni mursi yön hiljaisuuden, voimistuen joka sekunti. Lehtonen katsoi ylös, hänen hämmennyksensä muuttuen levottomuudeksi, kun useiden mustien maastoautojen ajovalot tulivat näkyviin, kiitäen heitä kohti tarkasti ja päättäväisesti. Aino ei liikkunut, hänen rauhallinen olemuksensa muuttumaton. Hän tiesi, että hänen tiiminsä oli täällä, ja Lehtonen oli oppimaisillaan, kuinka syvissä vesissä hän oli. Lehtosen ote mustasta salkusta tiukkeni, kun lähestyvien maastoautojen ääni voimistui. Hän oli hetken jähmettynyt, jäänyt Ainoa kohtaan tuntemansa kasvavan vihan ja hiipivän oivalluksen väliin siitä, että jotain suurempaa oli tapahtumassa, jotain, mitä hän ei voinut hallita. Hänen hallinnanhalunsa vaisto ajoi häntä eteenpäin, mutta moottoreiden melu ja Ainon päättäväinen ilme istuttivat epäilyksen siemenen hänen mieleensä. Hän karisti sen nopeasti pois, haluttomana myöntämään tuumaakaan auktoriteetistaan. Pysy siinä, missä olet, Lehtonen ärjäisi Ainolle, osoittaen häntä sormella kuin yrittäen palauttaa tilanteen hallintaansa. Hänen äänensä kantoi miehen terävyyttä, joka horjui turhautumisen ja epätoivon rajalla. Aino ei liikkunut. Hänen katseensa pysyi lukittuna Lehtoseen,
hänen ilmeensä yhtä rauhallinen kuin se oli ollut heidän ensimmäisestä kohtaamisestaan lähtien. Tämä vain tuntui raivostuttavan Lehtosta entisestään. Maastoautot pysähtyivät äkisti, niiden ajovalot leikkasivat pimeyden läpi ja valaisivat jännittyneen vastakkainasettelun. 4 ajoneuvoa yhteensä muodosti puoliympyrän partioauton ja Ainon ajoneuvon ympärille, niiden moottorit jylisivät uhkaavasti. Ovet avautuivat melkein yhtä aikaa, ja ulos astui useita yksilöitä, jotka olivat pukeutuneet siviilivaatteisiin mustiin taktisiin varusteisiin. Heidän liikkeensä olivat päämäärätietoisia, synkronoituja ja ammattimaisia. Nämä eivät olleet tavallisia lainvalvontaviranomaisia. Heidän läsnäolonsa huokui auktoriteettia ja taitoa aivan eri tasolla. Lehtosen silmät sinkoilivat tulokkaiden välillä, hänen hämmennyksensä ilmeinen. Hän laski kätensä asekotelolleen, hänen vaistonsa käskien häntä valmistautumaan ongelmiin, vaikka hänellä ei ollut aavistustakaan, millaisia ongelmia nämä olivat. Mitä helvettiä tämä on? Hän vaati, hänen äänensä kohoavan peittääkseen epävarmuutensa. Keitä te olette ja mitä te täällä teette? Yksi miehistä, pitkä ja harteikas, jonka kasvot näyttivät kuin kivestä veistetyiltä, astui eteenpäin. Hänen tummat aurinkolasinsa peittivät hänen silmänsä, mutta koko hänen olemuksensa säteili hallintaa. Hänellä ei ollut näkyviä aseita, vain pieni korvanappi, joka viittasi siihen, että hän oli yhteydessä johonkuhun. Ylikonstaapeli Pauli Lehtonen, mies kysyi, hänen äänensä matala ja vakaa, jokainen sana harkittu. Lehtosen asento jäykistyi, hänen otteensa asekotelosta tiukkeni. Joo, se olen minä, hän vastasi, yrittäen kuulostaa auktoriteettiselta, mutta epäonnistuen piilottamaan epävarmuuden sävyä äänessään. Keitä te olette, ja miksi keskeytätte aktiivisen tutkinnan? Mies jätti Lehtosen kysymyksen huomiotta, hänen päänsä kallistuen hieman kuin hän kuuntelisi jotain korvanapistaan. Hetken kuluttua hän nyökkäsi ja otti toisen askeleen eteenpäin. Astu sivuun salkusta, hän ohjeisti, hänen äänensävynsä ei jättänyt tilaa neuvotteluille. Mitä? Lehtonen pamautti, hänen äänensä nyt sekoitus hämmennystä ja uhmaa. Tämä on todistusaineistoa. Olen keskellä tutkintaa. Teillä ei ole toimivaltaa täällä, keitä ikinä olettekin. Mies ei vastannut heti. Sen sijaan hän kurkotti takkinsa sisään ja otti esiin pienen virkamerkin, pitäen sitä esillä juuri sen verran, että Lehtonen näki Suomen suojelupoliisin tunnuksen. Lehtosen silmät laajenivat sekunnin murto-osaksi, ennen kuin hänen ilmeensä koveni, suojelupoliisi. Hän tuhahti, yrittäen peittää kasvavaa levottomuuttaan rehentelyllä. Mitä helvetin tekemistä suojelupoliisilla on tämän kanssa? Mies ei vastannut, vaan käänsi huomionsa Ainoon, joka ei ollut liikkunut paikaltaan autonsa takaosan läheltä. Etsivä Virtanen, hän sanoi, hänen äänensä pehmentyen hieman, mutta kantaen yhä komennon sävyä. Oletteko kunnossa? Aino nyökkäsi kerran, hänen rauhallinen olemuksensa muuttumaton. Olen kunnossa, hän vastasi. Vaikka konstaapeli Lehtonen täällä tuntuu olevan päättänyt monimutkaistaa asioita. Lehtosen leuka kiristyi hänen sanoistaan, hänen turhautumisensa kuplien yli. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Hän vaati, hänen äänensä kohoavan. Kuka hän on ja mitä tuossa salkussa on? Mustapukuinen mies käänsi vihdoin täyden huomionsa takaisin Lehtoseen, hänen ilmeensä lukematon. Etsivä Virtanen on Suomen suojelupoliisin jäsen, joka toimii tällä hetkellä suorassa salaisessa valtiollisessa määräyksessä. Pitelemäsi salkku sisältää kansalliseen turvallisuuteen liittyvää arkaluontoista materiaalia. Toimintaanne puuttuminen on jo kirjattu ylös, konstaapeli Lehtonen, ja teitä käsketään nyt perääntymään. Hetken hiljaisuus laskeutui ilmaan. Lehtosen mieli pyöri, hänen ajatuksensa kaoottinen sekoitus epäuskoa, vihaa ja pelkoa. Hän halusi vastustaa, puolustaa auktoriteettiaan, mutta miehen sanojen paino ja hänen ympärillään olevien agenttien rauhallinen, horjumaton läsnäolo saivat hänet epäröimään. Hän vilkaisi Ainoa, joka vain katseli häntä lukemattomalla ilmeellä, ja sitten takaisin mustapukuiseen mieheen. Tämä on minun toimialuettani, Lehtonen sanoi lopulta, vaikka hänen äänestään puuttui aiempi itsevarmuus. Minulla on oikeus tutkia epäilyttävää toimintaa. Miehen ilme ei muuttunut. Olette vaarallisen lähellä estämässä valtiollista operaatiota, hän sanoi tasaisesti. Tämä on viimeinen varoituksenne. Astukaa sivuun salkusta ja palatkaa ajoneuvoonne. Lehtosen ote salkusta tiukkeni, kun hänen turhautumisensa saavutti huippunsa.
Hän ei sietänyt ajatusta tulla alistetuksi, että hänen auktoriteettinsa riisuttaisiin ihmisten toimesta, joita hän ei edes tunnistanut. Viimeisessä yrityksessään saada hallinta takaisin, hän otti askeleen eteenpäin, pitäen salkkua ylhäällä, kuin se olisi pokaali. Luuletteko, että voitte vain marssia tänne ja kertoa minulle, mitä tehdä? Hän sylkäisi, hänen äänensä hieman vapisten. Tämä on minun kaupunkini, minun sääntöni, ette pelota minua. Mustapukuinen mies ei värähtänyt. Hän otti hitaan, harkitun askeleen eteenpäin, lyhentäen välimatkaa heidän välillään. Kun hän puhui, hänen äänensä oli tuskin kuiskauksen yläpuolella, mutta siinä oli paino, joka sai Lehtosen horjumaan. Teillä ei ole aavistustakaan, minkä kanssa olette tekemisissä, hän sanoi. Tämä ei ole peliä, konstaapeli Lehtonen. Laskekaa salkku alas. Ennen kuin Lehtonen ehti vastata, toinen ääni leikkasi jännityksen läpi. Hän ei aio kuunnella, se oli Aino. Hän astui pois autonsa luota, hänen liikkeensä yhtä rauhallisia ja harkittuja kuin aina. Hän lähestyi Lehtosta hitaasti, hänen silmänsä lukittuna tähän, hänen läsnäolonsa käskevä hänen pienemmästä koostaan huolimatta. Hänen kaltaisensa ihmiset eivät koskaan tee niin, hän jatkoi, hänen äänensävynsä terävä. He luulevat, että heidän virkamerkkinsä antaa heille oikeuden tehdä mitä haluavat, hallita ketä haluavat. Mutta tämä ei pääty niin. Lehtosen kasvot punehtuivat vihasta, mutta ennen kuin hän ehti vastata, mustapukuinen mies nosti kätensä. Riittää, hän sanoi lujasti. Hän kääntyi yhden toisen agentin puoleen ja nyökkäsi pienesti. Agentti astui eteenpäin ja otti esiin tabletin, napauttaen muutamaa painiketta ennen kuin piti sitä ylhäällä Lehtosen nähtäväksi. Lehtosen silmät laajenivat, kun näyttöön syttyi suora lähetys hänen toimistaan viimeisen 20 minuutin ajalta. Jokainen hänen sanomansa sana, jokainen hänen tekemänsä liike oli tallennettu alueelle sijoitetuilla piilokameroilla. Lähetys näytti jopa hetken, jolloin hän oli napannut salkun Ainon autosta. Tämä lähetetään valtakunnallisille viranomaisille reaaliajassa, mustapukuinen mies sanoi. Teidän tämäniltaiset toimenne tullaan tarkastamaan ja suosittelen vahvasti, että harkitsette seuraavaa siirtoanne tarkasti. Lehtosen ote salkusta löystyi, kun tilanteen paino vihdoin iski häneen. Hän vilkaisi ympärillään olevia agentteja, Ainon rauhallista, taipumatonta ilmettä ja tabletin suoraa lähetystä. Ensimmäistä kertaa sinä iltana hän tajusi, kuinka syvissä vesissä hän oli. Hitaasti, vastahakoisesti Lehtonen laski salkun ja asetti sen maahan. Hän astui taaksepäin, hänen hartiansa lysähtäen, kun adrenaliini valui hänen elimistöstään. Mustapukuinen mies viittasi yhdelle agenteista, joka astui eteenpäin ja poimi salkun, varmistaen sen yhteen maastoautoista. Aino astui lähemmäs Lehtosta, hänen katseensa vakaa ja läpitunkeva. Seuraavan kerran kun näet jonkun, joka ei sovi ahtaaseen määritelmääsi siitä, kuka kuuluu joukkoon, hän sanoi hiljaa. Muista tämä hetki. Muista, kuinka helposti oletuksesi voivat kaataa sinut. Lehtonen ei vastannut. Hän vain seisoi siinä, hänen kasvonsa tappion naamio, kun agentit palasivat ajoneuvoihinsa ja valmistautuivat lähtemään. Aino katsoi häntä viimeisen kerran, ennen kuin kääntyi ja kiipesi yhteen maastoautoista. Moottorit jyrähtivät eloon, ja hetkessä ajoneuvot katosivat yöhön, jättäen Lehtosen yksin pimeälle, tyhjälle tielle, miehen, joka oli vihdoin pakotettu kohtaamaan valtansa rajat. Kun maastoautojen ääni vaimeni etäisyyteen, yö tuntui venyvän raskaaksi, tukahduttavaksi hiljaisuudeksi. Ylikonstaapeli Pauli Lehtonen seisoi keskellä tietä, hänen partioautonsa valot yhä vilkkuen ja maalaten hänen ympäristönsä hämmentävin punaisen ja sinisen välähdyksin. Hänen mielensä pyöri, yrittäen keksiä selityksiä, tekosyitä ja mitä tahansa pelastaakseen sen, mitä hänen särkyneestä auktoriteetistaan oli jäljellä. Lyhyt, mutta polttava nöyryytys paloi hänen rinnassaan kuin polttomerkki, jättäen hänet kiehumaan vihasta ja hämmennyksestä. Hetken Lehtonen harkitsi radioimista asemalleen, mutta hän epäröi, mitä hän voisi sanoa, että suojelupoliisin agenttiryhmä oli päihittänyt hänet, että hän oli menettänyt hallinnan tilanteessa, jota hän ei koskaan ymmärtänytkään. Ei, hän ei voinut myöntää sitä, ei kollegoilleen, ei esimiehilleen. Sen sijaan hän puristi nyrkkinsä ja tuijotti tyhjää tietä edessään. Hänen mielessään toistuivat yhteenoton jokainen hetki. Hän vakuutti itselleen, että hänen oli täytynyt jättää jotain huomaamatta, jokin vihje,
joka oikeuttaisi hänen tekonsa ja kääntäisi tilanteen hänen edukseen. Hän ei aikonut antaa tämän yön päättyä näin. Samaan aikaan, ei kaukana sieltä, Aino Virtanen istui hiljaa yhden maastoauton takapenkillä. Agentit hänen ympärillään puhuivat matalilla, harkituilla äänillä, tarkastellen tilannetta tableteiltaan ja välittäen päivityksiä komentokeskukselleen. Aino ei osallistunut keskusteluun. Hänen keskittymisensä pysyi valtatien valojen heikossa hehkussa etäisyydessä. Hän oli pinnalta rauhallinen, mutta hänen ajatuksensa olivat teräviä ja tarkkoja, analysoiden yön tapahtumia. Tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun hän oli kohdannut Lehtosen kaltaisen henkilön, miehen, jonka ennakkoluulot olivat sokeuttaneet, joka oli juopunut auktoriteetistaan ja liian itsepäinen myöntääkseen olevansa syvissä vesissä. Hänen kaltaisensa miehet eivät olleet harvinaisia, ja Aino oli käsitellyt heitä koko uransa ajan. Mutta siinä, miten Lehtonen oli hoitanut tilanteen, oli jotain erityisen raivostuttavaa. Hän ei ollut vain ylittänyt rajaa, hän oli tehnyt sen holtittomasti, vaarantaen paitsi Ainon operaation myös oman uransa. Kuitenkin, niin paljon kuin hän halusikin tuntea tyydytystä siitä, miten Lehtonen oli laitettu paikalleen, hänen rinnassaan oli viipyvä levottomuus. Lehtosen kaltaiset miehet oppivat harvoin tällaisista hetkistä. He hautuivat, juonittelivat ja löysivät tapoja kaivaa itsensä vielä syvemmälle vaikeuksiin. Aivan kuin vastauksena hänen ajatuksiinsa, hänen korvanappinsa matala humina keskeytti ne. Yksi agenteista etuistuimella vilkaisi häntä taaksepäin. Etsivä Virtanen, hän sanoi, hänen äänensä rauhallinen mutta vakava. Johto haluaa tilannepäivityksen. He kysyvät, uskotteko konstaapeli Lehtosen olevan edelleen uhka? Ainon silmät kapenivat hieman, kun hän harkitsi kysymystä. Hän ei vastannut heti, vaan nojasi taaksepäin istuimellaan ja laittoi kätensä ristiin rinnallaan. Hän on holtiton, hän sanoi lopulta, eikä hän pidä siitä, että hänet nolatataan. Sellaiset miehet eivät vain anna asioiden olla. Agentti nyökkäsi, tehden muistiinpanon hänen vastauksestaan ennen kuin palasi työhönsä. Aino vilkaisi ulos ikkunasta, hänen vaistonsa pistellen levottomuudesta. Hänellä ei ollut epäilystäkään, että Lehtonen kiehui, ja hän epäili, ettei tämä ollut vielä valmis yrittämään puolustaa itseään. Kysymys oli, kuinka pitkälle hän oli valmis menemään. Lehtonen oli sillä välin tehnyt päätöksensä. Hän kiipesi takaisin partioautoonsa ja paiskasi oven kiinni sellaisella voimalla, että ajoneuvo tärähti. Hänen kätensä puristivat rattia tiukasti, kun hän tuijotti tyhjää tietä edessään. Mustat maastoautot olivat poissa, mutta se ei tarkoittanut, että ne olivat kadonneet kokonaan. Lehtonen vakuutti itselleen, että hän voisi vielä saada tilanteen hallintaansa. Ehkä heiltä oli jäänyt jotain huomaamatta. Ehkä salkku ei ollut niin turvassa kuin he väittivät. Tai ehkä, vain ehkä, tämä ei ollut vielä ohi. Epäröimättä enempää Lehtonen sammutti autonsa vilkkuvalot ja alkoi ajaa, hänen silmänsä haravoiden tietä etsien merkkejä maastoautoista. Hän piti nopeutensa tasaisena, sulautuen valtatien varjoihin, päättäväisenä seuraamaan mitä tahansa johtolankaa, joka saattaisi oikeuttaa hänen tekonsa. Hänen ajatuksensa pyörivät perustelujen, tekosyyden ja uhman parissa. Hän oli varma, että jos hän vain voisi todistaa jotain, mitä tahansa, se vapauttaisi hänet. Hänen kärsimänsä nöyryytys olisi sen arvoista, ja hän voisi vihdoin näyttää heille, että he olivat aliarvioineet hänet. Ajaessaan hänen radionsa räsähti eloon. Yksikkö 12, tilanneraportti, lähettäjän ääni kuului, rauhallinen ja ammattimainen. Lehtonen epäröi, hänen leukansa kiristyen. Hän ei halunnut raportoida tapahtuneesta, ei vielä. Sen sijaan hän tarttui radioon ja vastasi tylysti, Yksikkö 12 suorittaa seurantaa epäilyttävästä ajoneuvosta, ilmoittaudun pian. Lähettäjä kuittasi hänen vastauksensa ja linja hiljeni jälleen. Tie jatkui ja etäisyydessä ilmestyi heikko takavalojen hehku. Lehtosen pulssi kiihtyi. Hän sammutti ajovalonsa, käyttäen kuun himmeää valoa oppaanaan, kun hän kavensi välimatkaa autonsa ja edellä olevan ajoneuvon välillä. Kun hän pääsi lähemmäs, hänen sydämensä upposi. Se ei ollut yksi maastoautoista. Se oli siviiliauto, vanha sedan, joka puksutti eteenpäin tasaisella vauhdilla. Lehtonen puristi hampaitaan ja iski nyrkkinsä rattia vasten turhautuneena. Hän oli ollut niin varma, että hän oli jonkin jäljillä, mutta nyt hän oli palannut lähtöruutuun. Juuri kun hän oli kääntymässä, hänen radionsa räsähti jälleen. Yksikkö 12,
olemme saaneet ilmoituksen epätavallisesta toiminnasta lähellä sijaintianne. Mahdollisia valtiollisia ajoneuvohavaintoja valtatie 24. Voitteko vastata? Lehtosen silmät laajenivat hieman ja hänen kätensä syöksyi tarttumaan radioon. Selvä, hän sanoi. Hänen äänensä terävämpi nyt. Olen matkalla. Hänen partioautonsa karjaisi eloon, kun hän kiihdytti valtatietä pitkin, hänen adrenaliininsa syöksyen jälleen. Tämä se oli. Hänen tilaisuutensa kääntää yö ympäri, todistaa, ettei hän ollut vain joku pikkukaupungin poliisi, jota valtion agentit olivat päihittäneet. Hän ei ollut varma, mitä hän löytäisi, mutta hän ei välittänyt. Ainoa tärkeä asia oli saada hallinta takaisin. Tietämättään Lehtosesta Aino ja hänen tiiminsä olivat hyvin tietoisia hänen liikkeistään. Mustat maastoautot olivat levittäytyneet strategisesti, osa siirtyen läheisille näköalapaikoille, kun taas toiset pitivät matalaa profiilia valtatien varrella. Aino oli vaatinut Lehtosen tarkkaa seurantaa, vakuuttuneena siitä, ettei hän ollut tyyppiä, joka antaisi asioiden olla hiljaa. Hänen vaistonsa olivat olleet oikeassa. Hän on taas liikkeellä. Yksi agenteista raportoi, hänen äänensä rätisten Ainon korvanapissa. Suuntaa valtatie 24. Näyttää siltä, että hän yrittää päästä jäljillemme. Aino huokaisi, turhautumisen vivahde hiipien hänen muuten rauhalliseen olemukseensa. Hän kaivaa itsensä vain syvemmälle, hän mutisi. Tajuaako hän edes, kuinka syvissä vesissä hän on? Kuljettajan paikalla oleva agentti vilkaisi häntä taustapeilin kautta. Haluatteko meidän pysäyttävän hänet? Hän kysyi. Voimme lopettaa tämän, ennen kuin se menee pidemmälle. Aino pudisti päätään. Ei vielä, hän sanoi. Annetaan hänen jahdata varjoja hetken. Katsotaan, kuinka pitkälle hän on valmis puskemaan tätä. Seuraava puoli tuntia eteni kuin kissa ja hiiri, leikki. Lehtonen ajoi siksakkia valtatiellä, seuraten epämääräisiä raportteja ja omia harhaanjohtavia vaistojaan, kun taas maastoautot pitivät varovaista etäisyyttä, seuraten hänen jokaista liikettään paljastamatta itseään. Aino seurasi kaikkea turhautumisen ja uteliaisuuden sekoituksella. Hän ei voinut olla miettimättä, mikä ajoi Lehtosen kaltaista miestä jatkamaan taistelua, jonka hän oli jo hävinnyt. Lopulta hetki koitti. Lehtonen huomasi ajoneuvon pysäköitynä syrjäisen tieosuuden varteen, musta maastoauto, joka vastasi kuvausta, jota hän oli jahdannut koko yön. Hänen sydämensä hakkasi, kun hän pysähtyi, hänen kätensä mennen vaistomaisesti asekotelolleen. Hän astui ulos autostaan, hänen saappaansa naristen soralla, kun hän lähestyi maastoautoa varovasti. Mutta kun hän kurkotti ovenkahvaa, ääni pysäytti hänet kylmästi. En tekisi tuota, jos olisin sinä. Lehtonen kääntyi jyrkästi, hänen kätensä lentäen aseelleen. Muutaman metrin päässä seisoi Aino, kädet ristissä ja ilme rauhallinen, mutta taipumaton. Hänen takanaan 2 agenttia ilmestyi varjoista, heidän läsnäolonsa hiljainen, mutta käskevä. Lehtosen rinta nousi ja laski, kun hän yritti käsitellä tilannetta. Mitä helvettiä te täällä teette? Hän vaati, hänen äänensä väristen sekoituksesta vihaa ja levottomuutta. Voisin kysyä sinulta samaa, Aino vastasi viileästi, mutta luulen, että me molemmat tiedämme vastauksen. Et voinut antaa sen olla vai mitä? Lehtosen ote asekotelosta tiukkeni. Luuletko, että voit vain talloa päälleni? Hän sylkäisi. En ole vielä valmis kanssasi. Aino otti askeleen lähemmäs, hänen katseensa läpitunkeva. Olit valmis sillä hetkellä, kun päätit eskaloida tämän, hän sanoi. Ja nyt seisot jyrkänteen reunalla, konstaapeli Lehtonen. Kysymys on, kuinka kauas olet valmis putoamaan? Hetken heidän välinen jännityksensä oli käsin kosketeltavissa, yö raskas sanattomien uhkien painosta. Sitten, hitaasti, Lehtonen vapautti otteensa aseestaan. Hänen hartiansa lysähtivät, ja ensimmäistä kertaa hän näytti voitetulta. Aino katseli häntä tarkasti, hänen vaistonsa yhä valppaina. Hän tiesi, ettei tämä ollut ohi, ei kokonaan. Mutta toistaiseksi peli oli muuttunut jälleen, ja Lehtonen jäi kohtaamaan omien tekojensa seuraukset. Kylmä yöilma tuntui muuttuvan raskaammaksi, kun Lehtonen seisoi paikalleen jähmettyneenä, hänen kätensä leijuen asekotelonsa, lähellä Ainon rauhallisen katseen porautuessa häneen. Hänen takanaan 2 agenttia seisoi liikkumattomina, heidän läsnäolonsa hiljainen muistutus siitä, kuinka syvissä vesissä hän todella oli. Lehtosen mieli pyöri, pyörre myrsky vihaa, pelkoa ja itsepäistä uhmaa. Hän ei ollut koskaan ollut tällaisessa tilanteessa,
jossa hänen auktoriteettinsa ei ollut vain kyseenalaistettu, vaan tehty täysin merkityksettömäksi. Silti hän ei saanut itseään perääntymään. Yön nöyryytys kalvoi häntä, ajaen hänet kaivautumaan syvemmälle väärin sijoitettuun kontrollin tunteeseensa. Aino otti toisen askeleen eteenpäin, hänen läsnäolonsa käskevä ilman aggressiivisuutta. Hän ei yrittänyt pelotella häntä, hänen ei tarvinnut. Jokainen hänen olemuksensa säie huokui itsevarmuutta ja tarkkuutta, ja se riitti saamaan Lehtosen pulssin kiihtymään. Konstaapeli Lehtonen, hän sanoi, hänen äänensä leikaten jännityksen läpi kuin terä, tämä on viimeinen tilaisuutesi kävellä pois. Mitä ikinä luuletkin tekeväsi täällä, se vain pahenee sinulle, jos jatkat puskemista. Lehtosen leuka kiristyi, ja hänen kätensä nyki aseen lähellä. Luuletko, että voit vain marssia minun kaupunkiini ja alkaa antaa minulle käskyjä? Hän pamautti, hänen äänensä täynnä vihaa. En ota käskyjä sinulta. Tämä on minun toimialuettani, ja minä päätän, mitä täällä tapahtuu. Aino kallisti päätään hieman, hänen ilmeensä lukematon. Sinun toimialueesi, hän toisti, hänen äänensävynsä mitattu. Saanen tehdä yhden asian selväksi sinulle, konstaapeli. Et ole vain toimialueesi ulkopuolella, olet aivan omassa sarjassasi, ja jos et tajua sitä pian, se tulee maksamaan sinulle. Hänen sanansa osuivat kovemmin kuin Lehtonen halusi myöntää. Hänen ylpeytensä ärsyyntyi ajatuksesta, että hänet oli päihitetty, ylitetty joltakulta, jota hän kieltäytyi yhä näkemästä muuna kuin ulkopuolisena. Hän otti askeleen eteenpäin, yrittäen saada takaisin jonkinlaisen auktoriteetin, mutta Ainon takana olevat agentit liikkuivat hieman, heidän läsnäolonsa selvä pelote. Lehtonen epäröi, hänen rehvakkuutensa horjuen hetken, ennen kuin hän puristi nyrkkinsä ja jatkoi eteenpäin. Mitä tuossa salkussa on? Hän vaati, hänen äänensä kohoavan. Mitä te salaatte? Luuletteko, että voitte vain väläyttää virkamerkkiä ja saada minut unohtamaan, mitä olen nähnyt? Ette ole lain yläpuolella. Ainon ilme koveni, ja ensimmäistä kertaa hänen kasvoillaan välähti turhautumisen häivähdys. Tässä ei ole kyse laista, Lehtonen, hän sanoi terävästi. Tässä on kyse sinun egostasi. Et kestänyt ajatusta, että joku ei kumarrellut auktoriteettisi alla, joten olet jahdannut varjoja koko yön, yrittäen todistaa jotain, mitä ei ole olemassa. Lehtosen kasvot punehtuivat. Hänen sanansa leikkasivat hänen jäljellä olevan ohuen hallinnan verhon läpi. Älä sinä saarnaa minulle, hän tiuskaisi. Et tiedä hittoakaan minusta tai siitä, miten teen työni. Aino astui lähemmäs, hänen katseensa taipumaton. Tiedän tarkalleen, miten teet työsi, hän sanoi hiljaa, hänen äänellään sävy, joka sai Lehtosen värähtämään. Olen nähnyt kaltaisiasi miehiä koko urani ajan. Piiloudutte virkamerkkinne taakse ja käytätte sitä aseena ette suojana, ette suojele, te saalistatte, ja sillä hetkellä, kun joku haastaa sen, menetätte hallinnan. Sanat jäivät ilmaan, raskaat ja leikkaavat. Lehtosen rinta nousi ja laski, kun hän kamppaili muodostaakseen vastausta, mutta mitään ei tullut. Hän vilkaisi hänen takanaan olevia agentteja, jotka yhä katsoivat häntä kylmin, laskelmoivin silmin. Jokainen kuluva sekunti tuntui ikuisuudelta. Tilanteen paino painoi häntä kuin fyysinen voima. Sitten, ilman varoitusta, yksi agenteista nosti kätensä korvanapilleen, hänen ilmeensä muuttuen hieman, kun hän sai päivityksen. Hän astui eteenpäin, hänen liikkeensä sulava ja harkittu, ja puhutteli Ainoa suoraan. Meillä on tilanne, hän sanoi, hänen äänensävynsä rauhallinen mutta kiireellinen. Johto ilmoittaa tietomurrosta lähellä pudotuspaikkaa. He pyytävät välitöntä vahvistusta. Ainon silmät kapenivat, hänen keskittymisensä siirtyen välittömästi. Millainen tietomurto? Hän kysyi, hänen äänensä nyt täysin ammattimainen. Agentti epäröi sekunnin murto-osan ennen kuin vastasi. Tunnistamaton henkilöstö yrittää päästä suojatulle alueelle. Mahdollinen vihamielinen tarkoitus. Johto haluaa meidän ryhmittyvän uudelleen ja turvaavan paketin. Aino nyökkäsi, hänen mielensä laskien jo seuraavaa siirtoa. Hän kääntyi takaisin Lehtoseen, joka seurasi keskustelua hämmennyksen ja turhautumisen sekoituksella. Tässä kohtaa sinä astut sivuun, konstaapeli, hän sanoi lujasti. Mitä ikinä luuletkin tekeväsi täällä, se on ohi. Meillä on suurempia ongelmia hoidettavana. Lehtosen uhma leimahti jälleen hänen sanoistaan. En ole menossa minnekään, hän murahti. Jos on tietomurto, minulla on oikeus tietää, mitä tapahtuu.
Ette voi sulkea minua ulkopuolelle. Ainon kärsivällisyys oli loppumassa. Hän astui lähemmäs, hänen äänensä laskien vaarallisen matalaksi. Olet jo tehnyt tarpeeksi vahinkoa tänä iltana, hän sanoi. Jos todella välität työsi tekemisestä, pysyt poissa tieltämme ja annat meidän hoitaa tämän, muuten vain pahennat asioita kaikille. Lehtonen avasi suunsa väittääkseen vastaan, mutta ennen kuin hän ehti puhua, kaukaisten moottoreiden ääni kaikui yön halki. Kaikki kääntyivät horisonttiin, jossa valojen rykelmä lähestyi nopeasti. Ainon ryhti jäykistyi, ja agentit siirtyivät muodostelmaan, heidän kätensä leijuen piilotettujen aseidensa lähellä. Mitä ikinä oli tulossa, se ei ollut osa suunnitelmaa. Hetkessä 3 ajoneuvoa tuli näkyviin, niiden ajovalot leikaten pimeyden läpi. Nämä eivät olleet valtion maastoautoja. Nämä olivat siviilikuorma-autoja, jotka oli muokattu raskailla rungoilla ja tummennetuilla ikkunoilla. Ne jylisivät tietä pitkin, nostattaen pölyä lähestyessään. Aino vaihtoi nopean katseen johtavan agentin kanssa, hänen mielensä pyörien. Tämä ei ollut vain tietomurto, se oli harkittu, koordinoitu siirto. Kuorma-autot luisuivat pysähdykseen lyhyen matkan päähän, niiden moottorit yhä jylisten. Hetken oli hiljaista, jännitys niin paksu, että se oli melkein käsin kosketeltavissa. Sitten kuorma-autojen ovet avautuivat ja useita hahmoja astui ulos. He olivat pukeutuneet tummiin vaatteisiin, heidän kasvonsa osittain huivien ja lippalakkien peitossa. He liikkuivat karkealla tehokkuudella, eivät koulutettuina ammattilaisina, vaan ihmisinä, jotka tiesivät tarpeeksi ollakseen vaarallisia. Lehtosen käsi meni vaistomaisesti asekotelolleen, hänen silmänsä laajenivat, kun hän käsitti näkymän. Keitä helvettiä nämä ihmiset ovat? Hän mutisi, enemmän itselleen kuin kenellekään muulle. Aino ei vastannut. Hänen keskittymisensä oli täysin tulokkaissa, hänen mielensä laskien riskejä ja mahdollisia lopputuloksia. Yksi hahmoista astui eteenpäin, pitkä mies, jolla oli käskevä olemus. Hänellä ei ollut näkyvää asetta, mutta hänen asentonsa ja tapa, jolla muut kunnioittivat häntä, tekivät selväksi, että hän oli johdossa. Iltaa, mies huusi, hänen äänensä rauhallinen, mutta täynnä uhkaa. Näyttää siltä, että meillä on täällä pieni kokoontuminen. Aino astui eteenpäin, asettaen itsensä agenttien ja Lehtosen väliin. Teidän ei pitäisi olla täällä, hän sanoi, hänen äänensä vakaa mutta luja. Kääntykää ympäri ja lähtekää, ennen kuin tämä menee pidemmälle. Mies naurahti, matala, huvittunut ääni. No miksi me niin tekisimme, hän kysyi. Meillä on täällä asiaa, aivan kuten teilläkin. Tämä ei ole teidän asianne, Aino vastasi terävästi. Lähtekää nyt. Miehen ilme koveni, ja hän otti toisen askeleen eteenpäin. Siinä sinä olet väärässä, hän sanoi. Se salkku, jota niin suojelet, se on arvokas oikeille ihmisille, ja me olemme täällä noutamassa sitä. Oivallus iski Lehtoseen kuin nyrkinisku vatsaan. Tässä ei ollut kyse vain valtion operaatioista tai toimivallasta. Tämä oli jotain paljon vaarallisempaa. Hän vilkaisi Ainoa, jonka keskittyminen ei koskaan horjunut. Ensimmäistä kertaa hän tunsi epäilyksen häivähdyksen teoistaan. Ehkä hän oli aliarvioinut tilanteen vakavuuden. Ehkä hän oli ollut väärässä koko ajan. Vastakkainasettelu venyi ilman rätisten jännityksestä. Ainon mieli pyöri, punniten hänen vaihtoehtojaan. Hän tiesi, että yhteenotto oli väistämätön, mutta hän tiesi myös, etteivät he voineet menettää hallintaa. Ette tiedä, minkä kanssa olette tekemisissä, hän sanoi hiljaa. Hänen sanansa suunnattu yhtä paljon Lehtoselle kuin tunkeilijoille. Mutta jos teette väärän siirron, tulette katumaan sitä. Mies virnisti, hänen itsevarmuutensa horjumaton. Hassua, hän sanoi. Olin juuri sanomaisillani saman. Nopealla eleellä hän viittasi joukolleen, ja he alkoivat levittäytyä, heidän liikkeensä harkittuja ja uhkaavia. Ainon leuka kiristyi, ja hän vilkaisi taaksepäin agentteja. Valmistautukaa, hän sanoi, hänen äänensä matala, tästä tulee sotkuista. Ja kun ensimmäinen hahmo kurkotti jotain takkinsa sisään, yö räjähti kaaukseen. Hiljaisuus särkyi hetkessä, kun ensimmäinen hahmo veti aseen takistaan. Metallin kimallus heijasti kuunvaloa juuri kun Aino huusi, suojaan. Hänen äänensä oli terävä, käskevä ja leikkasi kaaoksen läpi, kun tunkeilija nosti aseensa. Laukaus kajahti, ääni kaikuen yön hiljaisuudessa, ja suuliekin välähdys valaisi pimeyden sekunnin murto-osaksi. Suojelupoliisin agentit reagoivat hyvin öljytyn koneen tarkkuudella, vetäen aseensa
ja siirtyen nopeasti puolustusasemiin. Aino syöksyi lähimmän maastoauton taakse, hänen selkänsä painautuen kylmää metallia vasten, kun hän arvioi tilannetta. Lehtonen, täysin yllättynyt, jähmettyi hetkeksi paikalleen, hänen kätensä hapuillen asettaan, kun hän yritti käsitellä tapahtunutta. Hänen rehvakkuutensa ja väärin sijoitettu hallinnan tunteensa haihtuivat hetkessä, korvautuen karulla oivalluksella. Hän oli täysin valmistautumaton tähän. Tunkeilijat alkoivat levittäytyä, heidän liikkeensä kaoottisia, mutta aggressiivisia. He ampuivat satunnaisesti, heidän luotinsa kimpoillen maastoautoista ja lennättäen kipinöitä ilmaan. Agentit vastasivat tuleen laskelmoidulla tarkkuudella, tähdäten ennemmin lamauttamaan kuin tappamaan, vaikka kiihtyvä väkivalta teki selväksi, että pidättyväisyys ei ehkä olisi vaihtoehto kauan. Lehtonen, Aino ärjäisi, hänen äänensä leikaten kakofonian läpi. Alas, olet vain haitaksi seisoessasi siellä. Hänen sanansa sysäsivät Lehtosen toimintaan. Hän kompasteli taaksepäin, vihdoin saaden aseensa esiin, vaikka hänen otteensa oli vapiseva. Hän kyykistyi partioautonsa taakse, hänen sydämensä hakaten adrenaliinin syöksyessä hänen suoniinsa. Tämä ei ollut sellainen tilanne, johon hän oli koskaan kouluttautunut. Tämä ei ollut liikennepysäytys tai rutiininomainen välikohtaus. Tämä oli taistelukenttä, ja hän oli täysin elementtinsä ulkopuolella. Aino, toisaalta, oli elementissään. Hän kurkisti maastoauton kulman takaa, tunnistaen nopeasti tunkeilijoiden asemat. Hänen mielensä työskenteli salaman nopeasti, analysoiden heidän liikkeitään ja koordinoiden muiden agenttien kanssa korvanappinsa kautta. 2 vasemmalla sivustalla, 1 harjanteella ja toinen liikkuu kohti kehää, hän raportoi rauhallisesti. Eristäkää heidät. Emme voi antaa heidän päästä salkkuun käsiksi. Tunkeilijoiden johtaja, pitkä mies, jolla oli uhkaava olemus, ärjyi käskyjä joukolleen, hänen äänensä kohoavan tulituksen yläpuolelle. Eteenpäin, se salkku on meidän. Hän liikkui yllättävän ketterästi, syöksyen suojapaikkojen välillä edetessään kohti maastoautoja. Oli selvää, että hän ei vain johtanut tätä operaatiota, hän ajoi sitä eteenpäin yksittäisellä päämäärällä. Aino tiesi, ettei hän voinut antaa tämän päästä lähemmäs. Hän vaihtoi asemaansa, liikkuen matalana ja nopeasti kiertääkseen tämän sivusta. Kun hän lähestyi, hän sai tämän huomion ja heidän katseensa kohtasivat hetken. Tämän silmissä välähti tunnistamisen häivähdys, kuin hän olisi tajunnut, ettei Aino ollut vain yksi agentti. Hän oli este, jota hän ei ollut ennakoinut. Hän nosti aseensa, mutta Aino oli nopeampi. Yksi hyvin tähdätty laukaus hänen pistoolistaan osui miehen aseeseen, lähettäen sen kolisten maahan. Antautukaa, Aino huusi, hänen äänensä soiden auktoriteettia. Tämä on ohi, ette saa mitä tulitte hakemaan. Johtaja ärähti turhautuneena, hänen kätensä nykien kuin hän harkitsisi toisen aseen tavoittelua. Mutta ennen kuin hän ehti toimia, yksi agenteista liikkui sivusta, riisuen hänet aseista ja pakottaen hänet maahan. Muut tunkeilijat, nähdessään johtajansa nujerretun, epäröivät ensimmäistä kertaa heidän liikkeensä horjuen. Aseet maahan! Aino käski, astuen eteenpäin aseensa tähdättyä lähimpään tunkeilijaan. Hänen äänensä kantoi teräksistä sävyä, ja hänen äänensävynsä ja agenttien ylivoimainen läsnäolo eivät jättäneet jäljelle jääneille hyökkääjille muuta vaihtoehtoa. Yksi kerrallaan he alkoivat laskea aseitaan ja nostaa kätensä antautumisen merkiksi. Jännitys viipyi ilmassa, adrenaliini yhä virraten kaikkien suonissa, kun tulitus lakkasi ja hiljaisuus palasi hitaasti. Aino ei laskenut asettaan heti, hän piti sen tähdättynä tunkeilijoihin, kun agentit siirtyivät varmistamaan heitä. Käsiraudat napsahtivat paikoilleen ja aseet takavarikoitiin, kun tilanne saatiin hallintaan. Lehtonen, yhä kyykyssä partioautonsa takana, löysi vihdoin rohkeuden nousta seisomaan. Hänen jalkansa tuntuivat heikoilta ja hänen kätensä vapisivat, kun hän laittoi aseensa koteloon. Hän vilkaisi ympärilleen, katsellen kahakan jälkiä, hänen mielensä pyörien kaikesta, mitä hän oli juuri todistanut. Hänen ylpeytensä, niin paisunut vain tunteja aiemmin, tuntui nyt kaukaiselta muistolta, jonka oli korvannut uppoava riittämättömyyden tunne. Aino kääntyi agenttien puoleen, antaen nopeita ohjeita. Varmistakaa salkku ja haravoikaa alue. Haluan, että tämän paikan jokainen sentti tarkistetaan lisäuhkien varalta. Emme jätä mitään sattuman varaan. Kun agentit siirtyivät suorittamaan hänen käskyjään,
Ainon katse siirtyi Lehtoseen. Hän seisoi kömpelösti partioautonsa vieressä, näyttäen mieheltä, joka oli pudotettu vieraaseen maahan ilman karttaa. Aino lähestyi häntä, hänen ilmeensä lukematon, vaikka hänen silmissään välähti jotain, ehkä sääliä, ehkä turhautumista. Vieläkö luulet olevasi hallinnassa, konstaapeli? Hän kysyi, hänen äänensävynsä hiljainen mutta terävä. Lehtonen avasi suunsa vastatakseen, mutta sanoja ei tullut. Hän oli akuutisti tietoinen siitä, kuinka syvissä vesissä hän oli ollut, kuinka pahasti hän oli arvioinut tilanteen alusta alkaen. Hänen ylpeytensä ei antanut hänen myöntää sitä suoraan, mutta hänen silmiensä ilme sanoi tarpeeksi. Sinulla ei ollut aavistustakaan, mihin olit kävelemässä tänä iltana, Aino jatkoi. Annoit egosi ohjata päätöksiäsi, ja sen takia vaaransit ihmishenkiä, mukaan lukien omasi. Hänen sanansa pistivät, mutta Lehtonen ei voinut kumota niitä. Hän katsoi maahan, hänen hartiansa lysähtäen hieman. Minä en tiennyt, hän mutisi, lähimpänä anteeksi pyyntöä, mihin hän pystyi. Aino tutki häntä hetken, sitten huokaisi. Et tiennyt, koska et vaivautunut kysymään, et ajatellut, sinä oletit, ja se oletus melkein tappoi sinut. Hän piti tauon, antaen sanojensa upota. Seuraavan kerran, kun näet jonkun, joka ei sovi sinun käsitykseesi siitä, kuka kuuluu joukkoon, muista tämä hetki. Muista, kuinka väärässä olit. Lehtonen ei vastannut. Hän vain seisoi siinä, hänen mielensä pyörien sekoituksesta häpeää ja vihaa, vaikka tällä kertaa viha oli suunnattu enemmän häneen itseensä kuin kehenkään muuhun. Agentit saivat alueen varmistettua, ja tunkeilijoiden johtaja lastattiin yhteen maastoautoista. Kun saattue valmistautui lähtemään, Aino kääntyi Lehtosen puoleen viimeisen kerran. Tässä tiemme eroavat, konstaapeli, hän sanoi. Mutta älä erehdy, tulet kuulemaan meistä uudelleen. Teoilla on seurauksensa, ja tänä iltana opit sen omakohtaisesti. Sen sanottuaan hän kiipesi johtavaan maastoautoon, oven paiskautuessa kiinni lopullisuuden tunteella. Saattue ajoi tielle, kadoten yöhön yhtä nopeasti kuin oli saapunutkin. Lehtonen seisoi yksin partioautonsa vieressä, hiljaisuuden laskeutuessa hänen ympärilleen kuin raskas paino. Ensimmäistä kertaa urallaan hän tunsi itsensä todella pieneksi, ei yhteenoton takia, vaan koska hän oli vihdoin nähnyt auktoriteettinsa rajat, ja se oli tunne, josta hän ei ollut varma, pääsisikö hän koskaan eroon. Kun maastoautojen takavalot hävisivät etäisyyteen, Lehtonen päästi pitkän henkäyksen, hänen hartiansa lysähtäen. Hän kääntyi takaisin partioautoaan kohti, hänen askeleensa hitaat ja harkitut. Yö oli nöyryyttänyt häntä tavoilla, joita hän ei ollut uskonut mahdollisiksi, ja vaikka hän ei myöntäisi sitä ääneen, hän tiesi Ainon sanojen pysyvän hänen mielessään pitkään. Yöilma oli raskas tapahtuneen jännityksestä. Lehtonen istui yksin partioautossaan, jonka sisätilat olivat himmeästi valaistut kojalaudan hehkusta. Adrenaliini oli jo kauan sitten haihtunut, jättäen jälkeensä onttoa särkyä hänen rintaansa. Hänen kätensä puristivat rattia tiukasti, rystyset valkoisina, kun hän tuijotti tyhjänä pimeää tietä edessään. Hänen autonsa vilkkuvat punaiset ja siniset valot oli sammutettu, ja hiljaisuus hänen ympärillään oli korvia huumaava. Kyse ei ollut vain yön tapahtumista, jotka painoivat häntä. Se oli oivallus siitä, kuinka väärässä hän oli ollut, kuinka perusteellisesti hän oli epäonnistunut ymmärtämään, mitä vastassaan oli. Miehelle, joka ylpeili hallinnasta, voimattomuuden pistos oli sietämätön. Tapahtumat toistuivat hänen mielessään eloisina yksityiskohtina. Hän näki Ainon rauhallisen, käskevän läsnäolon, hänen tekojensa tarkkuuden ja tavan, jolla tämä oli purkanut hänen auktoriteettinsa koskaan korottamatta ääntään. Hän näki agentit, ammattilaiset, jotka toimivat tasolla, jota hän ei voinut edes käsittää, ja tunkeilijat, jotka olivat tuoneet kaaoksen tilanteeseen, jonka hän luuli hallitsevansa. Mutta ennen kaikkea hän kuuli Ainon sanat, terävät ja leikkaavat, kaikuen hänen päässään kuin tuomio, jota hän ei voinut paeta. Annoit egosi ohjata päätöksiäsi, ja sen takia vaaransit ihmishenkiä, mukaan lukien omasi. Lehtonen hengitti terävästi ulos, yrittäen työntää ajatukset pois, mutta ne takertuivat häneen kuin varjot. Hän halusi syyttää Ainoa, siirtää syyllisyytensä painon jonkun toisen harteille, mutta syvällä sisimmässään hän tiesi totuuden. Aino ei ollut tehnyt tätä hänelle, hän oli tehnyt sen itselleen. Jokainen hänen tekemänsä päätös, jokainen oletus, jonka perusteella hän oli toiminut, oli johtanut tähän hetkeen.
ja nyt hänen oli kohdattava seuraukset. Hänen radionsa rätinä havahdutti hänet ajatuksistaan. Yksikkö 12, tilanneraportti, kuului lähettäjän ääni, rauhallinen ja ammattimainen. Lehtonen epäröi, hänen kätensä leijuen vastaanottimen yllä. Mitä hän voisi sanoa? Miten hän voisi alkaa selittää tapahtunutta paljastamatta omia virheitään? Hän painoi nappia, hänen äänensä vakaampi kuin hän odotti. Yksikkö 12, kaikki selvää, hän sanoi, valhe karvaana hänen kielellään. Palaan asemalle. Lähettäjä kuittasi ja radio hiljeni jälleen. Lehtonen nojasi taaksepäin istuimellaan, tuijottaen autonsa kattoa. Hän ei halunnut palata asemalle, ei halunnut kohdata kysymyksiä, jotka väistämättä tulisivat. Hän tiesi agenttien tallentaneen kaiken, ja oli vain ajan kysymys, milloin materiaali saavuttaisi oikeat kädet. Hänen esimiehensä näkisivät sen, hänen kollegansa kuulisivat siitä, ja hänen maineensa, niin hauras kuin se olikin, murenisi. Lehtosen kaltaiselle miehelle, joka kukoisti hallinnasta ja auktoriteetista, ajatus molempien menettämisestä oli sietämätön. Silti hänellä ei ollut vaihtoehtoa. Hän käänsi avainta ja moottori karjaisi eloon. Partioauto rullasi tyhjää tietä pitkin, sen ajovalot leikaten pimeyden läpi. Ajaessaan Lehtosen ajatukset ajelehtivat tunkeilijoihin, miehiin, jotka olivat muuttaneet jännittyneen vastakkainasettelun täysimittaiseksi tulitaisteluksi. Keitä he olivat? Mitä he olivat tavoitelleet? Ja miksi Aino ja hänen tiiminsä olivat olleet niin suojelevia sen salkun suhteen? Kysymykset kalvoivat häntä, muistutus siitä, kuinka vähän hän oli ymmärtänyt tilannetta alusta alkaen. Takaisin asemalla tunnelma oli hiljainen, mutta jännittynyt. Lehtonen ajoi parkkipaikalle, loisteputkien valojen heittäessä ankaria varjoja poliisiautojen rivistöjen yli. Hän istui ajoneuvossaan pitkän hetken, tuijottaen rakennuksen lasiovia. Ikkunoiden läpi hän näki muutaman poliisin maleksivan, heidän kasvonsa väsyneitä ja välinpitämättömiä. Heille se oli vain toinen hiljainen yö pikkukaupungissa. Heillä ei ollut aavistustakaan, mitä oli tapahtunut tuolla yksinäisellä valtatien pätkällä, ei aavistustakaan, kuinka lähellä kaikki oli ollut riistäytyä käsistä. Lehtonen astui lopulta ulos autosta, hänen saappaansa naristen soralla, kun hän käveli kohti asemaa. Viileä yöilma puri hänen ihoaan, mutta hän tuskin tunsi sitä. Sisällä loisteputkien heikko humina tervehti häntä yhdessä tunkkaisen kahvin ja vanhan paperin hajun kanssa. Päivystävä konstaapeli vilkaisi ylös papereistaan, hänen ilmeensä välinpitämätön. Lehtonen, hän sanoi nyökäten, hiljainen vuoro. Lehtonen epäröi sekunnin murtoosan ennen kuin pakotti pienen hymyn. Joo, hän valehteli. Hiljainen. Konstaapeli murahti ja palasi työhönsä, ja Lehtonen käveli työpöytänsä luo. Asema tuntui nyt erilaiselta maailmalta, niin kaukana siitä intensiteetistä, jonka hän oli kokenut vain tunteja aiemmin. Hän istui raskaasti alas tuijottaen edessään olevaa paperipinoa. Hänen kätensä kutisivat tehdä jotain, mitä tahansa, häiritäkseen itseään mielessään myllertävästä myrskystä, mutta mikään määrä kiireistä työtä ei voinut pyyhkiä pois muistoa Ainon horjumattomasta katseesta tai sanoista, jotka tämä oli jättänyt hänelle. Seuraavan kerran, kun näet jonkun, joka ei sovi sinun käsitykseesi siitä, kuka kuuluu joukkoon, muista tämä hetki. Muista, kuinka väärässä olit. Tuntien kuluessa Lehtonen huomasi toistavansa mielessään Ainon viimeisiä sanoja, analysoiden niitä etsiessään tapaa kumota ne. Mutta mitä enemmän hän ajatteli sitä enemmän hän tajusi Ainon olleen oikeassa. Hän oli antanut oletustensa ohjata itseään. Hän oli nähnyt tummaihoisen naisen kalliissa autossa ja päättänyt heti, ettei tämä kuulunut joukkoon. Hän oli jättänyt huomiotta jokaisen merkin siitä, että nainen oli paljon enemmän kuin miltä näytti, sokeutuneena tarpeestaan puolustaa hallintaansa. Ja tehdessään niin hän ei ollut ainoastaan vaarantanut naista, vaan myös vaarantanut operaation, joka oli kaukana hänen ymmärryksensä ulkopuolella. Aamuaurinko alkoi hiipiä horisontin yli, sen kalpea valo suodattuen aseman ikkunoista. Lehtonen istui lysähtäneenä työpöytänsä ääressä, hänen silmänsä raskaina uupumuksesta, mutta hänen mielensä yhä. Hän tiesi, että yön tapahtumien jälkipyykki oli vasta alkamassa. Agenttien materiaali tarkastettaisiin ja kysymyksiä esitettäisiin, kysymyksiä, joihin hän ei voinut vastata paljastamatta omia epäonnistumisiaan. Ensimmäistä kertaa urallaan Lehtonen tunsi epäilyksen häivähdyksen miehestä, joka hän oli, tavasta, jolla hän kantoi itsensä
ja käytti auktoriteettiaan. Hän oli aina ajatellut itseään suojelijana, jonakuna, joka ylläpiti lakia ja järjestystä. Mutta nyt hän ei saanut mielestään kuvaa Ainosta seisomassa hänen edessään, rauhallisena ja taipumattomana, hänen sanansa leikaten hänen itsensä ympärille rakentaman julkisivun läpi. Suojeliko hän todella ketään, vai käyttikö hän vain virkamerkkiään suojatakseen omia epävarmuuksiaan? Kun asema heräsi eloon hänen ympärillään, Lehtonen teki päätöksen. Se ei ollut helppo, eikä se ollut jotain, mitä hän pystyi täysin sanoittamaan edes itselleen, mutta hän tiesi, ettei hän voinut jatkaa teeskentelyä, ettei mitään ollut tapahtunut. Hän ei voinut jatkaa elämistä oman ylimielisyytensä varjossa. Jos hän halusi päästä eteenpäin, hänen olisi kohdattava totuus siitä, kuka hän oli ja kuka hänestä oli tullut. Lehtonen nousi ja käveli kohti poliisipäällikön toimistoa, hänen askeleensa raskaat, mutta harkitut. Ovi oli hieman raollaan, ja hän näki päällikön sisällä siemailemassa kahvia ja selaamassa raporttia. Lehtonen epäröi hetken, hänen kätensä leijuen ovenkarmin lähellä. Sitten, syvään hengittäen, hän koputti ja astui sisään. Päällikkö, hän sanoi, hänen äänensä vakaa sisällään raivoavasta myrskystä huolimatta. Meidän täytyy puhua. Päällikkö katsoi ylös, hänen ilmeensä utelias, mutta varovainen. Mikä mieltäsi painaa, Lehtonen? Lehtonen sulki oven takanaan, hänen rintansa kiristyen, kun hän valmistautui puhumaan. Hän ei tiennyt, mihin tämä keskustelu johtaisi tai mitä seurauksia siitä koituisi. Mutta ensimmäistä kertaa pitkään aikaan hänestä tuntui, että hän otti askeleen kohti jotain todellista, jotain rehellistä, ja toistaiseksi se riitti.